Moikka murut, se olisi Katie LPS täällä. Ja mä oon tosiaan veturissa mun vanhan kaverin kanssa ja mun tärin kanssa. Ja mä otan kun ne tulee vesseistä, niin mä ajattelin mennä vaikka istuu leikkipaikalle. Siis kun mä olin pieni, niin mä joskus sen leikin, että mä tykkään laittaa tosi paljon zoom-outia. Siis oikeesti mulla on iPhone 11. Tässä on kaikkea tämmösiä. Siis kerran kun mä olin mun serkun kanssa yhden mun setän keikalla. Siis se on tosi kuuluisa. Se on jotenkin kuuluisa. Siis toki kaikki rappimuseja. Me oltiin siellä keikalla. Niin mun serkun kaveri, niin sen jäi tonne, mihin mä äsken näytin tonne lokeroon väliin. Niinku puhelin, että kun se on, mutta joo mene vaan. Ja tuli tänne leikkipaikalle. Nyt mä voin oikein kuvata. Ja sitten tuo keinu. Ja mä en enää ole niin pieni, että mä leikin täällä. Toi on aika pieni. Ja toi leikki tuolta on mua pari vuotta vaan nuorempi siis. Et siksi mä en tuu. Ja mun iskä antoi mulle niinku luvan tubettaa, koska se on luottanut. Ja joo, mä menen niinku tonne. Mä menen tonne noin, niin soit olla täällä. Ei vaan oo vaan täällä. Mitä? Oo vaan täällä. Ei vaan ole vaan, mä menen tonne, sä näet mut. Okei. Mutta mun pitääks laittaa mun tukka? Mä laittaa mun tukka jossain. Oota, mä laitan mun tukan jossain. Laitan tässä. Anteeksi, kun mun joutuu nyt laittaa tää. Mä voin näyttää. Oota, mä laitan mun tukan. Joo. Sori, kun mun joutuu laittaa tää nyt tälleen. Se on vaan kivillä. Tää on niinku tämmöisellä tuokiville mun joutuu siksi laittaa, koska mä ennätän mun naamaa. Joo, mä tuun niinku, nyt yritän tulla editoimaan hyvin nää videot. Eli joo, mä oon tämmöisessä veturista on jossakin paikka. Ups, mä vahingossa kuvasin tää sieltä ajoissa mä, siis mun tätin niinku menee tuolla. Joo. Hei, meidän pitääks mennä Momentaan? Mennään Momentaan. Ja tästä tulee pari osaa. Tässä kestää ihan sikakauan. Tää video tulee olemaan tosi pitkä. Et jos mä sanoin, että kuvalla yhdelleen. Joo, nyt mä mitä yrittää. Lastenlista. Mä otan härkää. Ootas härkää. Mä en ota lasten listalta mitään. Selvä, sieltä otan lastenlistalta. Mä otan härkää. Otat siellä lehtipihvin. Otat tästä ranskan perunoit vai mitä? Paistettuja perunoit? Minä en ota lehti. Mä otan pelkän härkän. Sen härkä tarjotaan sen. Mut jätetään, no otetaan siihen vaikka paistettua perunaa. Ei. Ei. Otetaan mukaan ne sitten, ei oo pakko Ei syödä. mä otan sen koko härkän. Koko härkää. Niin. Joo, mut siihen kuuluu ne Joo, perunat. Minkälaisia? joo. Muussiakin ehkä saa. Paistettuja. Mikä ei syö mitään. Eli lehtipihvi. Mitäs siellä syöt? Ne ei syö mitään. Ja mä otan No sitten... kuuntele ensin mitä täällä Ja on. mä otan sitten Spritea juotavaksi. Mitään. Kuuntele. Grillattua lohta, nakit ja ranskalaiset, lehtipihvi, nugetit, pasta. Otat sen nugettei. Kana nugetta ja ranskan perunoita. Vai otat sen samanlaisen häränpihvin kuin tääkin? Ei samaa. Saa sama ottaa, koska Ei. minä otan... Hei. Nyt rauhoitutte. Minä otan aurajuusto. Mikki ei ota mitään muuta kuin nuketit ja ranut. Nugetit, selvä. Eli sinä otat... Nuketit. Tää pitää Nugetit ja tosiaan sinä otat lehtipihvi. turvaväliä. Selvä. En minä ota lehtipiä. Joo, siis ruokakitti. Sinä otat nugetit. Ai jopa härkään. Mä otan sitten... Mä haluan ottaa Spritea sitten tollaseen lasiin. Joo. Eli Mikki yksi tahtoo lehtipihvi, tollaseen lasiin ateria juoda. lasten. Ja sitten nugettiateria. Ei se oo kiinni. Saako niihin perunoit vaihtaa? No niin, elikkä Niin mä otan sitten tollaseen lasiin. lohkaperunat, pataatti, keitettyä, paistettua, yrttiä, riisi, muussiakin saa. En minä ota muuta. Mun on nyt En minä pakko ota lopettaa tää. mitään.